hardcore. Olisikohan se vähän liian hardcore? No. Aina sitä voi kokeilla ja offlineissa kun pelaa, niin kuolematkinhan voi leikata pois. Mutta tällä lailla tosiaan offlineissa saa 4K:na tallennettua, niin näkee sitten vähän. No, näkee sitten mitä tästä tulee. Forget. The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky. I was asked later to join a top secret government program. Not that I had a choice. The training, punishing missions, nearly killed me. But at least I kept my mind off everything. If I could just forget what happened that night. The pain. Even for a second. This time, it can be different. It has to. So tell me, Yankee, why did you come to this horrible place? Yankee. As close to nowhere that I've ever seen. Let's just say, looking for someone. That someone must be very important, huh? The chief gave the orders himself. Help him, he said. I'm sure your boys didn't come all the way out here to roast marshmallows. Maybe he did. You have a strange sense of humor. I'm gonna let you in on a little secret. Just between us. No. A lot of people have gone missing around here. And it's been that way for a while now. Well then. Should be just another day in the office, right? I mean, last week there was a search for some missing hikers. I'm sure you'll do your best to help me. I think this is it. Nature calls, huh? I'll be right back. Totta kai sä voit kusella käydä. Qué frío. ¿Te has bebido el bar entero? You smoke? Vaya sitio más tétrico. Hey, ¿hay alguien ahí? Ei täällä ketään ole. Ei kuulunut järviradioka. Perkele. Did he fall in? Maybe you better go and take a look. Totta kai. Oh, what's the car? Wouldn't want to get a parking ticket. So much for helping me.
No niin. Tosiaan performance-asetuksessa on frame rate ja ray tracing on päällä. Yummy. Täällä on tämmönen mukavan näköinen kottero. Ei mitään epäilyttävää voi olla täällä. Anyone home? Mm-hmm. Judgment is nigh. Hasta el fin. No, siinä tarvii avaimen. Hello. Sorry to barge in like this. Busco a un policía. Vino aquí. Ei ole näkynyt. Onko se kenties siellä sopassa? Aha. Ei ollut vielä sopassa asti. Hyvää paistia iltapalaksi. Mario Fernandez Castaño. Thank you.
¿Qué pasó? Seppo, is that you? Seppohan se. Mitäs täällä on? Bruce. This is Gondor 1. Hunnigan here. What's your sit rep? The president's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village. Our intel was correct then. Well done. Need a location on a nearby lake. She may have been taken there. Copy that. I'll see what I can find. Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are... Gotta go. Lucy, I'm home. I'll let myself out. Head for the lake. No, kaksi panosta. Muutama panos lisää. Gunpowderia.
Okei, tallennus. Samalla videoeditoinnin jänniä piirteitä. Vaihoin mulle aurinkolasit päähän. Tosiaan äsken tallensin tuossa. Matka jatkuu. Vähän tää muuten heiluu tää tähtäin. Mitä sanoit? No, onko täällä meillä mitään luuttia? Panoksi. Sitä ääni kuuluu läheltä. Missä te oot? Miksi pitää ähkiä, kun se tähtää? Peseetä taskuun. Missä ei mene pusiikossa se on. Mistä se potkas tuosta? Ammu sua persuksi. No? Tää nyt tapahtuu. Aha. Vähän syö panoksi. Tiedä, oliko tämä hardcore vaikeusaste niin hyvä juttu mulle. Flashbangi. Gunpowderi. Okei. Mut tosiaan jos mä kuolen tai jotain, niin sitten seuraava gameplay saattaa jatkua siitä, kun olen päässyt sen kohdan läpi. Riippuu tietenkin ehkä vähän kohdasta. Mutta... Joku pää tippui sieltä.
Se on selvästikin juhannus. Tämä on muuten ärsyttävä kohta, tämä kylä. Sen mä muistan. Jossain vaiheessa ollaan kyllä. Lirissä. Ties nää tapettiin niinkö? No, tuosta. Oho. ¿Dónde está? Puedes correr, pero no te puedes esconder. Sanoppa se. No, täälläkin joku avainpaikka. Joo, mä vaan muistin, että tästä tulee joku vähän... nyt ne kuuli mut jo. Here we go. Nythän ne kuuli minut jo. They keep coming. Wow. Holy shit. No ne. Husqvarna käynti. You gotta be kidding me. Holy shit. Kyllä tota, jostain pystyy kyllä tekee varmaan niitä. Väistöliikkeitäkin. Saatana. Iniesta. Okei, tää ei välttämättä ollut niin järkevää mennä tänne. No niin. Ei
Ai ai ai. Missä se moottorisahamies? Missä olet moottorisahamies? Hui. Lähet liippaseen. Let's see you climb this. Sieltä se tulee taas. Shit. Täytyy sanoa, että meinas vähän tulla hiki. Tulipa lämmin kyllä. Se on. Kirkon kellot soi, niin silloin mentävä on. Vähän on vielä tota. Where's everyone going? Bingo? Bingoon? Vähän vielä hakusessa nuo näppäimet sun muut. Olen pelannut siis tämän remakein läpi silloin julkaisussa, mutta en nyt kyllä muista näitä näppäimiä niin hyvin. Roost Secondor 1. I've identified a route to the lake. Look for a large windmill. There's a path on the far side of it. Windmill. Copy that. And be careful. Roost out. Open map. Jup. Näyttääks tässä kartassa kaikki nää? Mihin on jäänyt jotain? Ups. No ei se kyllä tuota ammoa näyttänyt, ettei se ihan kaikkea näytävissä. Kartassakaan. Katsotaan vähän, että mihin jäi luuttia. Huono kunto tälläkö. Lähtää.
on kyllä yhtä läähättämistä. No. Täällä on vaikka mitä. Haulikon panoksia. Mikäs siinä on? Täällä oli paljon tavaraa. Äsken vaan juoksin niin pää kolmantena jalkana. Pääsenkö mä pingoon? Mä en päässyt pingoon. Tää on kyllä tosi paljon tutkittavaa. Tonne mun muistaakseni sit pitää mennä. Jatkaa matkaa. Otetaan nyt kaikki panokset ja kaikki mitä irtoa. Ja katsotaan vähän. Voidaan vähän yhdistellä näitä kanssa. There it is. Tallennuspiste tallennetaan tähän ja jatketaan sitten taas. Pitäisikö mun vähän hiippailla täällä? Jos mä pääsen vähän salatappamaan tätä porukkaa täältä. Pystykö tästä hyppäämään yli? Pysty. Mun puukko aika huonossa jamassa. Noi oli noita. Täytyy ampua sitten myöhemmin noita. Tommosia tavallaan lisää. Niistä saa pisteitä, jos tekee tommosia tiettyjä tehtäviä. Tossakin on yksi.
Mulla meni puukko paskaksi. Nyt on sitten tavallaan ihan samaa, vaikka alettaisiin räiskimään sitten. No, 3 panosta. Mitä? Mitä helvettiä? Kana hyppäs päällä. Otan jonkun avaimen tuohon. Niin tässä olisi sitä tehtävä homma. Blue Medallions 5. Pitäisikö tässä 5 olla tuolla alueella vissiin? Nyt kaikki, ei mulla. Oi! Ei mulla ihan noin pitänyt tehdä. Mutta nyt tossa on kaikki. Increases your maximum health. Niin joo. Eli on aina hyvä löytää myös noita keltaisia noihin. Sitten siinä on keltainen ilmeisesti, vaan sitten kun siinä on noin kaikki, niin se lisää myös maksimihelttiä. Haulikon panoksia. Tännekin tarvii jotain. Näkyykö tuollakin, mutta joku tossa. Blue Medallion. Nyt ne ainakin tietää, että mä oon täällä. Joo, noita voi sitten, noita kaikkea timantteja tommosta voi myydä sillä yhdelle myyntimielle. Sai rahaa. Nyt ne ainakin tietää, että mä oon tosiaan täällä. God damn. Present for you. Ui. Ympyrästä. Ympyrästä tuli Ivei. Se kuoli. Lataa se ase.
Ai vitsi. Ei se kyllä siitä. Vitsi tää on kyllä. Vieläkö joku hengi? Ympyrä evade tuli siinä, kun se löi, mutta... Nääkin voisi tietenkin nämä mun turhat seikkailut aina pistää pois rekordissa, mutta katsotaan, tehdään näin. Ampua ne. Etsiä ne siniset härvelit. Missäs mä niitä näin kääntään? Tuossa. Sitten oli toi tuolla. Onkohan täällä muualla piilossa? Ai ai. Nää on aggressiivisia nää elukat. Yks on vielä niinku jossain. Mikäs tuolla roikkuu? Okei. Okay. Siellä. Noin. Nyt mä saan tosiaan siltä, tulee semmonen myyntimies, niin siltä saa sitten, saikohan siltä rahaa näistä tai jotain, mitä siinä nyt luki. Ei tietenkään voinut päästä suoraan sinne. Mikos täällä mitä? Ah, kato. Laatikko oli jäänyt sinne. Tänne ei tainnut vielä päästä. Joo. Vähän pistooliammoja. Lago. No elä, ihan tosi, kun siinä oli kylttikin oikein. Oh.
Kyllä se varmaan täällä on. Good. Missä se yksi heittelee? Ahistaa. Ui. Vitsi, kun mä osun ladon seinään tätä. Tätä syödäänpä yksi muna. Kontestaa. Dynamiitti. Mistä te olette tulossa? L1. Jopa muuten hankala nappi. Herregud. Kaminaa. Ei saakeli. Give me a break already. No niinpä. Imia break already. Wow. Siinä oli ansa taas. Sainko lisää? En. Jossa ähisee vielä. Onko se tää ylhäällä sitten jossain? Hei, tuolla näkyy liikettä. No. Kukkuu.
God damn. No mitä? Osuuhan se nätisti. Vitsiko täällä on näitä ansojakin joka paikassa? Wow. Onneksi tää sinne. Täällä on ollutkaan muuta. Ei. Ladataan haulikkokin valmiiksi. Wow. Älä hyppää siihen ansaan. Tuo ylhäälläkin on joku laatikko. Mitenkään mä sinne pääsen? Aha, kaverilla on dynaami. Oi saakele. Wow, taas ansa. Joku siellä hakkaa. Kaveri meni vähän palasiksi. Mukavan näköisiä noin. Ja mii. This the place? Täällä hakkaa. Jossain tikittää pommi. Mielenkiintoista. Joku ryskää täällä kyllähän tosissa. What's that noise? Ei mitä nyt? Nyt mä aloin sitä aukasta. Noniin. Olipa hienoa.
Sehän meni ihan niinku. Oli tarkoittanutkin. Ei ihan. Okei. Okay. That hurts, you know? Seemed like you really wanted to talk. How observant, senor. Now, say, you got a smoke? You know, those things will kill you. Oh. Well, maybe just untie me then, huh? Joder! Not this guy! Mm-hmm. Boy. Yeah, stop right there! Näet tulikin isompi kaveri. Blooms. Sain itikan verenkiertoon. No ei, jonkun viruksen antoi nyt mullekin. Chapter results. Ai akkuraisu kuitenkin muka 78. Tuntuu, että osuu mihinkään. Mutta joo, siinä oli chapter 1 pelattuna läpi.